Tänään me tullaan käsittelemään jälleen niitä aiheita, mitkä on puhututtanut suomalaisia aivan valtavan paljon. Ja esimerkiksi juurikin tämä maskiministeri, joka nyt on lähdössä kujajuoksuun. Meillä on Pekonen, joka piiloutuu Sanna Marinin taakse ja häntä toimittajat ei meinaa saada millään esille. Sen lisäksi Suomeen yritetään saada nyt sukupuolineutraaleja henkilötunnuksia, mikä on aivan ihmeellistä. Me puhutaan myöskin tästä asiasta. Ja kyllä me pikkasen. Mennään pintaa syvemmälle myöskin näiden somaliyhteisöjen kohdalla. Nimittäin, me ollaan huomattu, että nyt täällä Helsingissä on kriisi sielläkin suunnalla, mutta ensi reaktio ei välttämättä nyt ollut niin ruusunen, nimittäin saatiin osakseen siitä rasismisyytökset. Mutta tätä kaikkea ja paljon muuta on Suomen viikon kuumimmat aiheet ja ei muuta kuin lähdetään liikkeelle. No niin, ja tervetuloa myöskin osallistumaan keskusteluun näiden aiheiden lomassa. Ja Kaikista parhaimpia kommentteja sitten kattelen tuolta, että mitä sieltä oikein tulee. Ja niistä sitten arvotaan yksi. Facebook ei osallistu tähän arvontaan, ei Instagram, ei YouTube eikä Twitter. Ja tämmöinen ohjelma, Teon Muki lähtee sitten tänään kolmatta kertaa nyt jollekin katselijalle, joka on osallistunut tähän lähetykseen, kun yhdessä puhutaan Suomen kuumimmista aiheista. Mulla on tällä kertaa web vettä. Koska viime kerralla kävi niin, että ähm, join pepsimaksia ja sekin valvotti ja <laughs> nyt yritän sitten tänä yönä saada tota, niin paljon nopeammin unempasta kiinni. Mutta hei, äh, mennään ensimmäiseen aiheeseen ja mä oon otsikonut tämän aiheen tällä tavalla, että kuinka kauan maskiministerin sähläys saa jatkua. Ja äh, Musta tuntuu, että kun tämä on nyt toinen kerta, kun tästä aiheesta puhutaan tässä lähetyksessä, musta tuntuu, että viimeksi mä ajattelin, että tämä ei enää voi mennä pahemmaksi, mutta sen jälkeen tuli jälleen kerran uusia äh, sattumia, kuvioita tähän. Ja äh, mä tahtsin lukea teille Iltasanomien entisen päätoimittajan Tapio Sadeojan äh, kommenttia, mitä, hän, mitä hänelle tuli mieleen tästä aiheesta, kun maskiministeri. Äh, Pekonen on ollut sooloilemassa ja, sen jälkeen piiloutumassa. Ja hän kommentoi tällä tavalla. On esimerkiksi vaikea sanoa, kumpi on hämmästyttävämpi saavutus, jättää hoitamatta liittyminen EUn yhteishankintoihin vai yksiteisen sektorin avuntarjosten torppaaminen. Tässä välissä pitää muistuttaa, että tämä Pekonen, joka on ministerinä vastaamassa näistä asioista, niin hän on siis vasemmistoliiton kansanedustaja ja ministeri. Jälkimmäinen on kuitenkin varmasti vakavampi ja tuhoisampi kansakunnan hyvinvoinnin kannalta. Erityisen ikävää on, jos nuiva suhtautuminen, hashtag nuiva suhtautuminen mainittu, yksityisen sektoriin johtuu ideologista syistä, niin kuin näyttää. Eli siis tämä entinen päätoimittaja Ilta-Sanomilla ajattelee, että siinä on ö, pääasiassa ideologiset syyt. Mä uskon, että niitäkin voi olla siinä taustalla, mutta mun oma näkemys on niin kuin kallistumassa enemmän siihen suuntaan, että siellä ei vaan ihan oikeasti ole kukaan ottanut vastuuta eikä ollut asioiden taja tasalla, vaan ollaan odotettu vähän niin semmoisessa ajatuksessa, että kyllä kaikki hoituu itsestään. Se on vähän niin kuin se vasemmistoliittolainen ajattelumaailma, että että rahaa kasvaa puussa tai, tai vihreä ajattelu, että sähkö tulee töpselistä, kyllä se sieltä tulee. Ja, ja näin ollen niin tässä kukaan ei ole oikein ottanut vastuulleen tätä asiaa, ja sitten niin Suomi on jäänyt ulos näistä EUn yhteistä maskihankinnoista määräaikaan mennessä, vasta jälkikäteen ilmoittautunut. Ja <coughs> mä luiskelin täällä tota, niin, niin pikkasen ö, vähän syvemmin, että miten toi prosessi nyt oikein on edennyt, kun sieltä nyt on alkanut tietoja nyt sitten enemmän ja enemmän tihkumaan. Ja täällä oli mielenkiintoisia päivämääriä, mitä löytyi. Täällä Iltasanomat kirjoittaa, että nämä tarjouskilpailut EUn osalta tässä hankintamekanismissa, niin ne aloitettiin jo 28. helmikuuta. Siis miettikää, nyt teletään huhtikuun, onkohan se nyt 20. päivä. Ja tota niin, niin, 28. helmikuuta jo totani, niin aloitettu. Ja silloin on näistä just suojahanskoista ja, ja totani, kirurgin maskeista ollut kyse. Ja, nää, totani, niin, esimerkiksi Ruotsin osalta, niin, niin, se liittyy heti tähän yhteishankintasopimukseen silloin 28. helmikuuta. Ja Puola liittyy puolestaan sopimukseen 6. maaliskuuta. Ja arvatkaapa, että milloin Suomi liittyy tähän mukaan. no tässä on näin, että kuude, tämä ei ole vielä se päivämäärä, milloin Suomi liittyy mukaan, vaan 6. maaliskuuta peruspalveluministeri Krista Kiuru Demareista niin lähti eu terveysministeriön hätäkokoukseen Brysseliin. Ja siitä on siis kulunut jo yli viikko, kun se oli avattu. Ja lopputulema on se, että 27. päivä maaliskuuta Kuukauden päästä tuosta, kun se hankintamekanismi, tarjouskilpailut aloittiin, niin kuukauden päästä tuosta Suomi liittyi mukaan. Ja mä en voi ymmärtää, että miten niin NS pätevät ministerit tai pätevät virkamiehet ministeriöohjauksessa ohjauksessa, niin voi vaan niin kun, sössiä tällä tavalla näitä hommia. Siellä on sairaalassa oleva jäätävä, pulaa näistä maskeista, hoitohenkilöstö on tarvinnut näitä myöskin kotipalvelun eri kotipalvelu osalta eri vanhustenhoivayksiköissä, yksiköissä, vammaisyksiköissä, muualla oltaisiin tarvittu, mutta kaikkialta on loppuja. Marin sitten vaan syyttää kuntia, että miksi ne on itse varannut, vaikka eihän kuntien, ei kunnat voi millään niin niille resursseja palkata kaiken kansainvälisiä sihteereitä, jotka seuraa koko ajan, että mitä maailma nyt tällä hetkellä tapahtuu, vaan kyllä se on ensisijaisesti tällaiset kriisijutut, niin, ne on nimenomaan valtion hoidettavissa, mutta me ollaan nähty, että valtio on mennyt aina milloin kenenkin taakse piiloon ja, ja tämä ei vaan niin kuin, tule loppumaan, vaan jatkuvasti löydetään aina sitten joku muu syyllinen. Ja tässä oli semmoinen mielenkiintoinen homma, että kun nyt sitten tota niin, niin, ö, tätä Ainokaisa Pekosta yritettiin saada sitten haastateltavaksi, että et hän voisi tota niin, kertoa, että miten meni näin omasta mielestä, niin ö, häntä ei millään saatu. Ja tietä tämän tota niin, niin ohjelman, ö, tämä, mikä se on, tämä Sensuuromaton päivärinta, missä itsekin tullut käytyä. Siellä kannattaa YouTubesta käydä katsoa se oma, oma vierailu siellä. Se oli ihan mielenkiintoista tota, niin, niin hommaa. Se on kova grillaaja. Niin, tämän vieraaksi niin, niin oltaisiin haluttu tämä aino Pekonen. Ja mä luen täältä tätä Iltalehden artikkelista, minkä tämä Susanne Päivärinta kirjoitti tästä, kun se yritti saada kiinni tätä Pekosta. Niin pyysin ministeriä videohaastatteluun, jonka esitin tehtäväksi ensi keskiviikkona 22. päivä ja ihan mihin tahansa kellon aikaan, mikä ministerille vaan kävisi, koska tämä kuvataan keskiviikkona. Ja sitten Pekosen ö, sihteeri, niin se vaan kiitti tästä haastattelupyynnöstä, ja sitten sanoi, että hän palaa asiaan, kun on ministerin kanssa keskusteltu, että mikä hän mahdollinen aika saattaisi passata. Ja sen jälkeen sitten tuli tekstarilla vaan perään, että keskiviikko ei nyt vaan käy valitettavasti. Ja sen jälkeen tässä päivärinta teki tarjouksen, että, että viikon aikana mikä tahansa tota niin, niin viikonpäivä ja kellonaika, niin voidaan tämä tehdä. Ei tarvitse kuin 30 minuuttia ja asia on hoidettu niin pois päiväriä. Vaikka syömisen aikana tai iltapalan aikana tai milloin tahansa. Siis vaikka poliitikot sanoo, että on kuinka kiireistä ja se onkin kiireistä, niin kyllä nyt puolen tunnin aika varmana löytyy. Mutta ei kuulemma niin kuin pekoselta ollut sitten löytyä. Ja hän kieltäytyi tästäkin. Ja äh, nyt nämä niin toimittajat käy tällä hetkellä aivan, aivan tota niin, niin, ylikierroksilla tässä, kun aivan niin kuin hermona kun toimittajat on tottunut siihen, että että ne on oikeasti niitä vallan vahtikoiria ja ne on grillannut aikaisempia hallituksia, mutta joskin kun perussuomalaiset oli hallituksessa, niin niitä grillattiin, mutta nyt sitten kun on tämmöiset punavihreä hallitus, joka pitäisi olla tämmöinen myönteinen puolue, niin kun toimittajat siellä iloisina ottamassa yhteyttä, niin eipä tuu näiltä punavihreiltä ministeriltä sitten kaikilta, niin, niin, heti sitten suostumusta siihen, että saataisiin niitä haastatteluja. Tämmöisiä siis, ne no, on ihan aika oleellisia kysymyksiä, mitä tämä päivärinta on listannut. Öö, STMn kansliapäällikkö Kirsi Vahila on todennut, ettei hän tiennyt kasvomaskitilauksesta mitään. Kuka STMssä tiesi? No edelleen, mistä te tiesitte ja mistä olitte päättämässä? <laughs> siis näin katastrofaanina tilanne, jota kysymään näin niin typerältä kuulostavia lapsen kysymyksiä, mutta tämä on relevantti kysymys. Kuka tai ketkä tekivät STMstä ö, tut, hankintapyynnön HVKlle ja miten HVKta Ohjeistettiin HVK, on siis tämä huoltovarmuuskeskus. Tehtiinkö hankintapyyntö suullisesti vai kirjallisesti? Miksi STM esitti 12.2. tilattavaksi täysin riittämätöntä määrää hengityssuojaamia, vain 200 000 kappaletta? Miksi teillä oli niin vähän? Mik, miksi teillä on niin väärä tilannekuva maskien tarpeesta? Millaisia kiireitä piilossa riittää? Ja viimeisenä sitten vielä, että aiotteko erota? Ja tästähän Twitterissä sitten jotkut näiden komppajat suuttu, että minkä takia tota, niin toimittaja yrittää saada ministeri erotuksen, mutta toihan on vaan kysymys, jos tuossa nyt niin luetaan oikein, että aiotteko erota? Öm, äh, joo, tämmöisiä kaikennäköisiä tähän on liittynyt, ja mä voisin vielä, vielä tota, niin, niin Öm, tuosta ottaa, tota, niin, niin, kun oli tämä suora lähetys, missä sitten silloin kauemman aikaa, sitten kun kriisi oli vielä niin pitkällä, niin Pekone oli silloin suostunut ja uskaltanut mennä sinne. Niin tähän liittyen tästä iltasanomien artikkelista. Oma lukunsa kangasmaskien käytöstä on STM ja THL välille kehkeytynyt farsi, kun ministeriön kansliapäällikkö Kirsi Var Varhilla suorassa lähetyksessä torppasi aika yksimielisesti THL:n pääjohtajan Markku Tervahaudon näkemyksen suojeen käytöstä. Tästä alkoi kädevääntö, joka päätyi hämmästyttävän loogiseen suositukseen. <lopuhu> Kangasmaskien käyttöä ei suostella tavallisille kansalaisille, koska niistä ei ole mitään hyötyä, mutta maskien käyttöä suostellaan hoivahenkilöstölle potilaiden suojelemiseksi tartunnoilta. Siis Eihän, eihän, tällaista voi tapahtua Suomessa. Tämä on aivan järjetöntä. Kansalaiset, älkää käyttäkö niitä, koska niitä ei ole mitään hyötyä. Mutta sairaalassa pitää käyttää, että pelastetaan potilaiden henkiä. Tässä kaikessa haisee läpi vaan se, että on annettu tämmöisiä erilaisia suostuksia sen takia, että ollaan itse kämmätty, Koko kuvio ja niitä kasvumaskeja ei ollut riittävästi saatavilla. Ja sen vuoksi ei voida suositella ihmisille, koska sitten ensimmäinen kysymys olisi se, että okei, okay, niitä pitää käyttää. No niin, te varmaan valtio ja hallitus niin huolehtinut, että niitä on nyt tarpeeksi. Ja sitten ne paljastuisi housut kintus, että, että niitä ei olekaan tarpeeksi. Eli se tässä niin kuin taustalla oikeasti on ollut. Ja, ja mä en meinaa uskoa nyt tällä hetkellä minkälaista muuta selitystä, koska kyllähän kaikki nyt maalaisjärjelläkin tajuaa sen, että hyvänen aika jos sulla on se kasvomaski päällä, niin vaikka se olisi minkä niin siis niin tasoinen, niin kyllähän sieltä, vaikka se olisi huonompikin taso, niin kyllähän sieltä aerosoleja ja muita menee läpi, mutta se estää sen, että jos on vaikka pärsköset, niin isossa määrin, iso, isompia määriä nesteitä sun suusta ei lähde sinne ilmaan liikenteeseen ja, ja niistä pisaroista haihtumaan vielä isommiksi aerosolipilviksi. Niin kaikki tämän ymmärtää, voi hyvänen aika, että miten niin kuin, tämä voi olla niin vaikeaa, mulla ei niin millään meidän jakelu. <tuh> mutta siirrytään seuraavaksi sitten aiheeseen, joka on tuolla pohjoisessa puhuttanut tosi paljon, mutta pääsipä sitten lopulta valtakunnan uutisointiin. Ja, nyt kun tässä demareista jatkettu, niin, puhuttu, niin jatketaan demareilla. Nimittäin kyse on tästä oululaisesta kaupungin valtuutetusta, joka sitten meni laukumaan Facebook-ryhmässä, kuusamalaisten Facebook-ryhmässä. Totani, niin, mielenkiintoisia kommentteja. Eli tämä tapahtui siis 9. huhtikuuta, myöhemmin tuli sitten uutisointi, mutta 9. huhtikuuta keskusteltiin täällä totani, niin, sen ryhmän nimellä Kuusamossa puhutaan, niin siellä, että kun on turisteja matkustanut nyt sinne pohjoiseen ja Kuusamoa. Ja sitten niin kun pelättiin sitä, että, että voisiko nämä matkustajat sitten levittää koronaa, ja, ja siitä sitten niin tota, oltiin huolissaan. No, älkääpä kuule nyt sitten, mitä niin Sari Halonen, demareitten oulainen kaupunginvaltuutettu sitten meni sanomaan. No se meni kirjoittamaan tällä tavalla, että Minä olen seurannut tuota kuusamolaisten itkemistä ja todennut, että taidatte olla Suomen surkinta kansa. Itkitte jo aikaa sitten, kuinka koronaa levitetään teille ja teidän mummut ja papat etenkin on vaarassa. Tapauksia ei ole vieläkään ilmaantunut. Ja taas itketään ihan niin, kuin muualla Suomessa ei mummoja pappoja olisi. Ja nyt mennään vielä pidemmälle. Siis ei olisi ikinä voinut kuvitella, että kuka voi vetää tämän vielä niin kuin tämmöisiin sfääreihin, mutta kyllä haloselta lähtee. No niin, mitäs sosiaaliset kirjoittaa? Muukalaisvihaa ö, tai rasismia tämä on. Muualta tulevat kantavat tautaja, levittävät koronaa. Melkein voi sanoa, melkein voi toivoa, että sairastaisitte pahimman kautta te vaikeroijat ja surkeat olennot. Ah, miten tämmöisiä ihmisiä on voinut päästä siis kunnallisvaaleissa läpi kaupungin kaupunginvaltuustoja, siellä on demareita äänestänyt, tämmöiset sitten edustaa kansa. Se on nimenomaan järkevää, että oltaisiin huolissaan siitä, että nyt ei lähetä niihin matkakeskuksiin Uudeltamalta ja Etelästä sen takia, että ö, ei siis pienemmillä paikkakunnilla ole resursseja terveydenhuollon osalta hoitaa, jos yhtäkkiä niin nämä, jotka ei asu siellä paikkakunnalla, vaan tulee vaan käymään siellä, niin läjää päin sairastuu koronaa ja muuta. Niin tämmöiset sitten tota, niin, niin, menee raivoamaan oulaiset kaupunginvaltuutetut Kuusamolaiselle siitä, ja No mikä tässä oli taustana. <laughs> niin, no se, että sillä oli itsellä siellä joku tämmöinen mökki jonne se sitten olisi halunnut mennä, ja sitten raivostui siitä, kun sinne ei saisi tulla sen takia, että kyläläiset on, kuntalaiset on huolissa, että jos tuodaan samalla tautia, kun tullaan muualta. Niin itsekestä toimin, niin toimintaa kuin vaan ikinä voi olla. Et ne maat on yleensä niin pistämässä kättä aina toisten taskuun, mutta tässä oli nyt vielä sitten niin omat kitut taustalla <laughs> kaiken muun tämän lisäksi. Ja vielä sitten se, että kun moni saattaa kysyä, että oliko tästä vahinko, niin... Kalevan toimittaja kysyi tältä Sari Haloselta, että eikö tällainen kommentointi ole kärkästä ja provosoivaa? Ja sitten hän vastaa, että ihan tarkoituksella, aivan tarkoituksella. Joo, että nyt sitten kun vuoden päästä on noin kunnallisvaalit tulossa, niin, niin, kehotan kyllä vakavasti kaikkia fiksuja tyyppejä hakeutumaan kunnallisvaaleissa eholle, koska eihän nyt hyvänen aika niin tällaista vaan meininkiä niin voi olla noissa joukossa, että tällaiset ihmiset, jotka sitten saa päättää meidän asioista. Siirrytään seuraavaan aiheeseen ja muistutan, että taas tässä lähetyksessä arvotaan tämmöinen viikon kuumimmat aiheet Muki. Ja se lähtee sitten sellaiselle henkilölle, joka on tota niin, niin kirjoittanut oikein näppärän kommentin tai kysymyksen niin YouTuben puolella tai Facebookin puolella tai missä tahansa. Ja arvotaan sitten niiden kesken. Mutta siirrytään tosiaan seuraavaan aiheeseen, hypätään maatalouden puolelle. Ja muistatte varmaan varsin hyvin, tota niin, niin, kun täällä, no en tiedä muistatteko, mutta nyt lyhyt briefi siis täällä eduskunnassa, niin täällä tota niin, niin, käytiin semmoista keskustelua, että nyt on maaseudulla tulossa aivan huutava pula työntekijöistä, ja syytähän on se, että Suomala tai no, kun korona vie ihmisiä peteihin, niin sen jälkeen sitten tarvitaan työntekijöitä, ja suomalaiset on niin laiskaa kansaa, ja tämmöiset työt ei sovellu niille, ja, ja ei haluta tehdä tuommoisia töitä, mutta varsin kokoomuslaiset puhuu tästä. Ja ratkaisunahan tähän esitettiin niin kuin aina, että nyt vaikka rajat on kiinni, niin nyt pitää saada rajat auki näille ulkomaalaisille työntekijöille, varsinkin näille, jotka tulee sitten näistä kolmansista maista tai, tai halpatyö vai, halpatyömaista. Ja tilannehan on se, että ö, meillä on siis niin kuin tota, nyt tullut, kun alkoi erilaiset firmat nyt hakemaan sitten näitä työntekijöitä ö, maatiloille, niin uskokaa tai älkää, mutta näihin tehtäviin on nyt hakenut, ö, jopa, näitä hakemuksia on tullut jopa 10 000 kappaletta. Siis se vaan uskomaton määrä. Ja aikaisemmin puhuttiin siitä, että kuinka suomalaiset ei tekisi, mutta nyt tosiaan niin, niin aivan jäätävä määrä ihmisiä olisi hakemassa töihin. Mutta ongelma on se, että rekrytoinnit tällä hetkellä seisoo. Näitä paikkoja, avoimia paikkoja, mitä nyt on vapautumassa, niin niitä ei voi täyttää sen takia, että nyt siellä oottaa nämä yrittäjät, että hallitus tekisi päätöksen siitä, että otetaanko lisää näitä ulkomaalaisia kausityöntekijöitä tänne Suomeen. Ja näistähän siis kaksi kolmasosaa näistä kausityöntekijöistä on ollut esimerkiksi ukrainalaisia. Ja sitten ne yksi kolmasosa, niin siellä on sitten kaiken näköistä niin näistä halpotyömaista ja muualta. Ja no, mulla on tapana puhua aika suoraa asioista ja, ja, mä en mitenkään niin silkkihansikkain käsittele oikeastaan ketään ryhmiä. Kun mä oon tullut politiikkaan, niin mä oon sanonut ihan suoraan, että, että, että mulla ei ole tämmöisiä vaikka tausta eturyhmiä, niin kuin vaikka jotkut ammattiliitot tai, tai jotkut Tietyt vaikkapa pienyrittäjät tai palkansaajat tai maatilan omistajat, maanviljelijät, jotkut pakolaiset, maahanmuuttajat, whatever. Mulla ei ole yhden yhtäkään sellaista eturyhmää, että mä nyt vaan niinku sokeasti ajan niiden etua toisten kustannuksella, vaan mun ainut eturyhmä, kenen etua mä ajan, niin on Suomen kanssa, siis koko Suomen kanssa ja koko Suomen hyvinvointi. Ja näin ollen, kun tehdään vastuullisia päätöksiä ja kaikki tulee talkoisin mukaan, niin se silloin saattaa yleensä jokaiselle tulla vuorotellen se, kun sun täytyy tulla talkoisin mukaan ja niin se kirpasee. Nyt täytyy muistuttaa se, että kukaan ei ole tilannut tämmöistä koronaepidemiaa, Hallitus on tosin myöhässä hoitanut sitä, mutta siitä huolimatta niin näitä seurauksia nyt tulee aika laajalla rintamalla. Moni menettää töitä, moni on lomautettuna, monella yrittäjällä tyyliin on niin kuin yritys konkurssin partaalla. Ja <coughs> nyt se, se kritiikki, mikä mulla on tulossa, ihan sama, vaikka mä menettäisin tämän takia jotakin niin äänestäjiä, ihmistä, jotka sanois, että mä en voi enää hyväksyä sun politiikkaa, niin siitä huolimatta mä sanon tämän Suomen takia tämän mun mielipiteen. Mä oon aina eri kanavissa ollut puhumassa siitä, kuinka Tuetaan suomalaista ruokaa, tuetaan sitä lähiruokaa, oikeasti niin kun, tuetaan näitä niin kun siis suomalaista tuotantoa, joka tekee meille tätä ruokaa. Ostetaan niitä sinilippusia paketteja sieltä, jauhelihapaketteja ja ostetaan sieltä tota, niin, suomalaista ruisleipää ja niin edespäin. Ei osteta ulkomaista lihaa, tuetaan suomalaista ruoantuotantoa. Ja nyt kun ollaan siinä tilanteessa, että, kun, että meillä olisi yli 10 000 hakemusta maatiloille, kun siellä tarvitaan työntekijöitä, niin kun me ollaan tuettu näitä, tätä suomalaista ruoantuotantoa, niin miten on nyt sitten toisinpäin? Ollaanko siellä valmiita tukemaan suomalaisia työntekijöitä, työttömiä ihmisiä, joiden pitäisi saada töitä? Koska nyt tavallaan olla menossa siihen suuntaan, että otettaisiin, korvattaisiin näissä suomalaiset, otettaisiin niiden ohi näitä ulkomaalaisia työntekijöitä, jotka siellä on ollut kausitöissä joka kesä. Ja nyt meidän jokaisen pitäisi ymmärtää se, että meillä on tosiaankin kriisi meneillään ja tämä iskee vain hirveällä tavalla ihan tavallisiin ihmisiin, lapsiperheisiin ja muihin. Siellä oikeasti jos hirveä tarve päästä tekemään työtä. Nuorilla vaikkapa esimerkiksi jotain kesätyöpaikkoja ei avaudu sen takia, että koronan vuoksi töitä ei voida tehdä. Ja nyt tarvittaisi sitä, että pääsis esimerkiksi vaikkapa sinne maatilalle töihin. Ja kun me tuetaan suomalaista ruokaa ja kaikkia kehotaan jälleen kerran tukemaan suomalaista ruokaa, niin nyt mä kysyn teiltä maatilojen yrittäjät, puutarhayrittäjät, ootteko te valmis auttamaan, ojentamaan sen kätenne nyt suomalaisille NS-kausityöntekijöille, jotka tulisi tekemään niitä kesätöitä sinne? Ja mä ymmärrän sen aivan tasan tarkkaan, että se, se rokottaisi myös teitä teidän pitäisi perehdyttää näitä ihmisiä tekemään työtä, vaatia heiltä kovaa työntekoa ja muuta. Mutta ootteko te valmiita siihen? Koska jos, te, jos näitä ihmisiä ei oteta, niin sen jälkeen ne syrjäytyy tästä työstä, toivottavasti saavat muuta työtä, ei välttämättä, mutta joka tapauksessa te olette valmiita antamaan näille ulkomaisille työntekijöille nämä työt. Et miettikää vielä kaksi kertaa tätä, voisiko tässä olla teidän paikka myöskin tukea kun nyt näitä työntekijöitä on saatavilla niin valtava määrä. Mä haluan ainakin jatkossa, niin aivan samalla tavalla niin mä haluan tukea ostaa nimenomaan Suomesta ruokaa, katsoa, että se on täällä tehty. Mutta mä toivon, että myöskin se voisi olla ehkä jopa suomalaisten tekemää. Se voisi olla ehkä sen kautta suomalaiset nuoret olisi saanut töitä tai, tai suomalaiset keskikestä vanhemmatkin ihmiset. No niin, siinä oli mun tiukka kritiikki sinne suuntaan. Mun mielestä politiikassa ei ikinä pitäisi mennä siihen, että aletaan mielistelemään jotakin ryhmiä vaan äänten toivossa, vaan mun politiikka on yhteisten asioiden ajamista ja katsotaan se yhteiskunnan kokonaishyöty, että mihin tämä kaikki johtaa. no sitten siirrytään seuraavaan aiheeseen ja puhutaan näistä sukupuolineutraaleista henkilötunnuksista. Ja tämä nyt on taas jälleen kerran niin mahdottoman punavihreä hanke kun vaan mikään voi olla. Ja Ei siis niin hyvä päivä, että miten voi olla mahdollista, että kun meillä on aivan hullu määrä menoja tällä hetkellä, meillä pitää maksaa tosi isoja määriä yrittäjille erilaisia tukia ja muuta, niin nyt sitten ollaan valmiita menemään tekemään jotain tällaista, josta tulisi aivan niin kuin miljardiluokan lasku suomalaisille. Ja äh, täällä kauppalehti tosiaan niin teki tästä tota, niin, isomman jutun, ja tota, tämähän sopii tosiaan punavihreän hallituksen agendaan erittäin hyvin. Tätä on esimerkiksi selitelty sillä tavalla, äm, täällä on esimerkiksi työryhmän mukaan, joka on selvittänyt, että voitaisiinko tämä ottaa käyttöön, niin on asiatonta, että henkilön syntymäaika ja sukupuoli paljastuvat monissa asiatilanteissa, asiointitilanteissa. Excuse me. Mitä helvetin helvettiä. Siis... Kyllä nyt taas mennään niin punavihreällä agendalla kuin mikään voi olla. Ei tossa ole mitään asiatonta. Ja tässä tosiaan pyritään, henkilötunnuksen sukupuolisidonnaisuutta luovutaan osana henkilötunnuksen uudistamista valtiovarainministeriön selvityksen pohjalta. Tälle lukee siis hallitusohjelmassa, minkä tämä punavihreä hallitus on kirjoittanut. Ja sitten vielä hallitusohjelman mukaan kyseisellä muutoksella pyritään yhteiskunnan eheyden vahvistamiseen. Kun me saadaan näistä henkilötunnuksista pois se, että näkee, että onko se mies vai nainen ja sitten minkä ikäinen, niin sitten yhteiskunta eheytyy, sitten eheyttä vahvistetaan. Missä ähm, ihmeellisessä uh, niin unelma-maailmassa nämä ihmiset elää, että tämmöiset on niitä ratkaisuja, jotka korjaa meidän yhteiskunnan ongelmat. Siis mä en niin kuin yhtään ymmärrä tätä yhteyttä näiden asioiden välillä. Tämä on ihan käsittämätöntä saissea suoraan sanottuna. Ja sitten vielä, kun tästä tosiaan seuraa se, se miljardiluokan lasku niin tämä tulee kaikista mahdollisimman pahaa väliin ikinä kun vaan voi olla. Tällaista ei missään nimessä pitäisi tehdä nyt. Ja juuri nyt, niin Sanna Marin pääministerinä kuin sitten monet muut ministerit, vaikka Lee Anderson, on sanonut, että he tulee pitämään kiinni tästä hallitusohjelmasta ja kaikkia näitä menolisäyksiä, eli siis toisin sanoen, kun lisätään rahaa johonkin erilaisiin hankkeisiin tai projekteihin tai erilaisiin budjetointeihin, laittaa vähän enemmän rahaa, niin näistä menolisäyksistä ei tulla luopumaan. Ja mä niin ihmettelen, että missä kohtaa tosiaan tulee se hetki, että nämä niin kuin suostuu avaamaan silmät ja, ja ymmärretään, tota niin, niin, että siihen seinään ei ole pakko ajaa oikeasti, for real. No sitten meillä myöskin tuli uudenlainen tutkimusjulki, jossa <laughs> ö, purettiin niitä käsityksiä, mitä on ollut. Ja mennään seuraavaksi tähän aiheeseen, nimittäin tutkimus, joka tehtiin 18-29-vuotiaiden joukossa. Ja siellä mitattiin asenteita eduskuntavaalien 12, 2015 alla. Ja aikaisemmin, kun ollaan puhuttu siitä, että ketkä on maahanmuuttokriittisiä ihmisiä, niin tämmöisten erittäin maahanmuuttomyönteisten ihmisten, kaikkien hippien, punavihreiden, vihreiden, sosiaalidemokraattien, jopa kokoomuslaisten mielestä maahanmuuttokriittisiä ihmisiä on sellaiset tyypit, jotka on syrjäytyneitä yhteiskunnasta, jotka on idiootteja, jotka ei ymmärrä tästä elämästä yhtään mitään, jotka on isänmaallisia kahdella ämmällä, jotka on elämämme korkeakoululaisia. Ja ne laittaa kaiken vaan maahanmuuton syyksi, eikä ja yhtään mistään mitään. Tämä on se narratiivi, mitä on yritetty luoda näiden puolueiden toimesta. Ja itse asiassa on kyllä yritetty luoda myöskin niin kuin median osalta. On kirjoitettu niistä peräkammarin pojista, jotka siellä tota, niin saappaat jalassa ja Karjala lippis päässä vipeltä jossain maaseudulla menemään, eivätkä ymmärrä tästä kosmopoliittista arjesta, että kuinka monikulttuurisessa ja ihan mahoton rikkaus. No mutta... <tosimus> Tämä tota niin, niin, tutkimus antoi sitten aivan päinvastaisen tuloksen. Nimittäin tutkimuksen vastaajan eliitti koostuu suhteellisen hyvin koulutetuista, korkeatuloisista ja henkisesti hyvin voimista ihmistä. Ja nämä on ne ihmiset, jotka on voimakkaimmin maahanmuuttoa vastaan. Eli siis koulutetut, korkeakoulutetut, korkeatuloset ja henkisesti hyvinvoimat ihmiset. Tämä kuulostaa ihan siltä, että siis sellaiset ihmiset, jotka on ollut tankkaamassa yleissivistystä ja joilla menee elämässä muuten hyvin, että heidän ei tarvitse syyllistää ketään oman elämänsä ongelmista. Niin tällaiset on niitä. Ja siis tämähän on ihan täysin loogista. Siis hyvänen aika. Öm, esimerkiksi itse, niin mä oon ollut niin, niin yliopistossa opiskelun luokanopettajaksi. Ja en mä koe jotenkin, että se, että miksi mä oon maahanmuutto kriittinen, niin liittyy millään tavalla siihen, että mä nyt on vaan idiootti syytän ö, oman elämäni ongelmista tai tällaisesta niin jotain muita ihmisiä. Mä oon aivan perusonnellinen tällä hetkellä ja, ja niin, niin, tosiaan oon kyllä niin paljon tankannut opiskeluaikana, kun vaan pystynyt kaiken näköisiäkin juttuja ja siitä huolimatta niin musta ei tullut mitään monikulttuuristia tai muuta. Että eiköhän niin kyse ole siitä, että kun näet ne luvut, että mitä vaikkapa haitta maahanmuutto aiheuttaa Suomelle. Mitä on esimerkiksi se taloudellinen taakka, mitä siitä tulee Suomelle, mitä veronmaksajat joutuu maksamaan. Mikä on se turvallisuusefekti, mitä sitä seuraa, kun joudutaan alkaa lähettelemään koko ajan poliisipartioita vastaanottokeskuksiin, kun siellä tyynylain liinoista ja paistinpannuista tapellaan, tai sitten kun tulee nämä ensimmäiset terroriiskut, tai vaikkapa Oulun seksuaalirikosvyyhti, henkinen seuraus, mitä siitä tulee, kun on kaksi erilaista kulttuuria, jossa jo toisesta kulttuurista jotkut toisen kulttuurin edustajat on valmiita sopeutumaan tähän yhteiskuntaan ja kuvittele, että voivat tehdä ihan mitä he haluavat. Niin monenlaisia seurauksia haittamaahanmuutosta on, ja sen vuoksi ei ole ihme, että jos ihminen yhtään ajattelee omalla järjellään, niin hän tulee tähän samaan johtopäätökseen. Mun mielestä on erittäin mielenkiintoista nähdä nyt, että miten tämä narratiivi median osalta tulee muuttumaan koska itse asiassa se on jo muuttunut. Eli ennen kuin ne puhuu siitä, että tämmöiset peräkammarin pojat, jotka eivät ole yhtään mistään mitään, suomalaisia maaseutujuntteja ja elämänkoulaisia, syrjäytyneet ihmiset syyttää maahanmuuttajamista ongelmista. Niin nyt, ja, ja, silloin puhuttiin siis siitä, että korkeakoulut ja muut niin, niin ymmärtää, että mikä rikkaus on maahanmuutolle. Niin nytpä tota, niin, niin otsikkotasolla ei puhutakaan enää korkeakoulutusta ja muista, vai esimerkiksi tässä Iltalehen artikkelissa. Tässä puhutaan eliitistä, eli eliitti on maahanmuuttovastaista, jotta saadaan jotenkin niin kuin jonkunlainen uudenlainen hyväksyttävä narratiivi tehtyä, jotta se ei olisi hyväksyttävä olla kriittinen. Tai toisissa artikkeleissa, mitä mulla tuli tuolla vastaan, kun tsekkasin viikon aikana, mitä uutisointi on ollut, niin siellä puhuttiin, puhuttiin että etuoikeutetut. Nyt oltiin kaivettu tämä kortti esille ja alettu puhumaan tästä. Eli aina sitä narratiivia pitää sen mukaan fiksata, mikä sopii siihen punavihreiseen agendaan. Tämä on aivan, järjetöntä, että media tekee tätä päivästä toiseen ja aina on tätä biased uutisointia aiheen ympärillä, että eikö voisi vaan kirjoittaa sillä tavalla, että ihmiset, joilla menee aivan hyvin, jotka on ihan perusjärkeviä, jopa korkeakoulutettuja, niin kuin vaikka kun Jussi hallaho tohtoriksi saakka, niin sillä voi olla ihan rationaalit argumentit sille, että miksi hän ei hyväksy tämmöistä valtavaa massamaahanmuuttoa, josta seuraa Suomelle haittoja. Eikö tämä voisi olla se looginen johtopäätös? Vaikka meidän perussuomisten puolesta, niin siis mehän ollaan sitä mieltä, että vaikkapa että korkean osaamisen maahanmuutto on jo ok. Siis vaikka sellainen tyyli, että tullaan johonkin yrityksiin, kasvattamaan yrityksiä, luomaan lisää työpaikkoja, jopa perustamaan jotain yrityksiä tietylle alalle. Tai vaikkapa opiskeluperäinen, jos tehdään näitä vaihtarijuttuja, mitä esimerkiksi suomalaiskin tekee ympäri maailmaa käy vaihtarana. niin tännekin voi samalla tavalla tulla vaihtariksi. Tai rakkauden perässä, jos meet naimisiin jonkun toisen ulkomaalaisen kanssa, niin totta kai te voitte perustaa perheen Suomessa, jos ne toimeentulon edellytykset täyttyy, eikä kyse ole mistään lumeavioliitosta, että avioliittoa käytetään maahantulon väylänä, niin kuin valitettavasti nyt aivan järkyttävän paljon on paljastunut näitä tapauksia. Mutta on olemassa niitä hyväksyttäjäkin tapoja maahan, mutta tämmöinen massa maahanmuutto, tämmöinen niin haitta niin sitä ei kannattaa. Sitä paitsi auttaminen on paljon kustannus siellä paikan päällä. Mennään viimeiseen aiheeseen ja sen meillä on 10 minuuttia aikaa käydä vielä kysymyksiä läpi, mitä täällä on. Ja täällä on kirjoittaa, Leena Viitala kirjoittaa, että vau, mä oon eliittiä, en tiennytkään. <coughs> Joo, siis nyt on käynyt niin, että <coughs> en siis tiedä sun taustoja enempää, mutta se riittää, että oot vaikkapa esimerkiksi opiskelijana jossain luokanopettajakoulutuksessa, koulutuksessa, niin johan kuule nyt eliittiin sen perusteella. Tai, tai jos oot onnellinen elämässä, sulla ei välttämättä ole hirveästi rahaa, mutta Jotenkin tuntuu vaan siltä, että nyt niin kuin kaikki vaan menee hyvin ja mä oon tyytyväinen tähän mun omaan, omaan pienen elämään täällä yksin sisällä. Pam, eliitti. Välittömästi pamahit elittiä ja, ja sen takia, että oot tommonen hirveä eliitisti, niin sen vuoksi nää vastustat maahan Mutta <laughs> Joo, no niin. Mut hei, hypätään somaleihin. <coughs> Onko kaikki, kaikki tota niin, somalit kuulolla, että saadaan vielä lisää suuttumiskierroksia nyt tästä aiheesta, joka on itse asiassa tehty ihan somalia itseä varten? Nimittäin. Voi hyvää luoja nyt kerta kaikkia, että miten tämäkin nyt sitten taas meni. Eli Helsingin pormestari ja viranomaiset tuli ulos. Sen puolesta, että ne halusi tiedottaa siitä, että, että nyt meillä on tämmöinen huolestuttava ilmiö olevassa Helsingissä, mikä on myöskin Tukholmassa nähty, että somaliyhteisössä on tämä korona tarttunut aivan älyttömän nopeasti. Ja nämä luvuthan on ihan mahdottomia, siis ö, Helsingissä on se ö, tuhat tartuntaa koronaan ja 200 heistä on siis somalia. Miettikää, että Suomessa on siis täällä 5,5 miljoonan maassa, niin meillä on täällä... Öm, 11 000 somalia. Ja siitä huolimatta, niin näistä Helsingin tuhannesta tartunnasta, kun Helsingissä on 600 000 asukasta, niin tuhannesta niin 200 on somaleita. Ja voitte kuvitella varmaan, niin tässähän keksittiin kaiken näköiset rasismijutut välittömästi oikeastaan päälle. Helsingin Sanomissa haastateltiin tämmöistä Omar Ahmed Ahmed Obdia, joka sitten tota, niin kertoo tästä asiasta. Ja <coughs> ö, missä mulla oli se, muistaakseni tämä taisi olla, tota, oliko tämä peräti sen, ö, eikö Mohamed Ali Jama oli tämän Suomen Somalaisten liiton puheenjohtaja, niin ö, hän sitten kirjoitti tällä tavalla, että pitäisi yrittää ymmärtää mistä tämä tilanne johtuu ja paneutua siihen ja yrittää ratkaista yhdessä näitä asioita. Miten somaaliliiton Suomen somalialaisten liiton puheenjohtaja voi olla näin ulapalla sen oman yhteisönsä asioista kun sen pitäisi rakastaa omaa yhteisöä ja edistää niiden asioita. Meidän nimenomaan ollaan nyt ratkaisemassa yhdessä näitä asioita ja paneutumassa niihin. Tätähän vaatii. Pitäisi, mistä tämä tilanne johtuu? Paneutua siihen ja yrittää ratkaista yhdessä on näitä asioita. Sen takia Helsingin pormestari tuli ulos tämän asian kanssa, jotta siihen voitaisiin kaikki paneutua ja lähteä ratkaisemaan yhdessä. Niin siis olisiko tämä pitänyt tehdä sille, että mennään vuorotellen jonnekin tuonne kaappiin puhumaan tästä asiasta. Kaksi ihmistä kerrallaan turvaväli etäisyydellä, niin että kaikkea saa yhtä aikaa tietää tästä, että on meneillä Hyvänen aika. Nyt tarvitaan nimenomaan sitä tiedottamista, koska siis se vaan, että valitettavasti tuolla on ollut hillumassa taas aivan älyttömän paljon näitä somalijengiä, kaveriporukoita, aivan niin kuin viimeistä päivää, niin kuin mitään koronaa ei olisi olemassakaan. Ja ei ole ihmekään sitten, jos nämä nuoret sillä hengaa ja sen jälkeen ne menee takaisin kotia oman perheensä pariin ja siellä on monta lasta somaliperheessä, niillähän on korkeampi syntyvyys kuin suomalaisilla, niin ja sitten se ta tauti tarttuu sinne ja sitten lapset menee leikkimään piholle toissa kanssa ja tarttuu taas uusiin somaliperheisiin. Somalihan elää tosi yhteisöllistä elämää sinänsä, että niin kun se on etnisesti ja kulttuurisesti, niin niillä on tosi kovat siteet toisiinsa. Ja, ja on myöskin semmoisiakin ulostuloja kuultu somali että he tiukasti haluaa pitää siitä kulttuuri kiinni. No se on heidän omaa valintansa, miten he tekevät, mutta kunhan Suomen lakia noudattaa, niin, niin, niin se on ok. Mutta kuitenkin. Niin nyt sitten tästä vedetään tämmöisiä rasistisia johtopäätöksiä, kun me tästä asiasta puhutaan. Öm, esimerkiksi nyt tämä Omar Abdi niin teki tämmöisen adressin, tai siis tämä oli yksi näistä adressin kirjoittajista, joka suunnataan nyt Helsingin kaupungin johdolle, johon sitten alettiin keräämään nimiä siinä. Hän kirjoittaa, että miksi Hussin Juha Tuominen ja Jan ja pormestari syrjivät meitä. Samalla yhteisössä ihmetellään, miksi yksi kieliryhmä piti erikseen tuoda esille. Dear God, miten tämä voi mennä, miten tämä on näin vaikeaa? Jos esiintyvyys on huomattavasti korkeampaa, niin totta kai se uutisoidaan samalla tavalla kuin Tukholman osalta. Ja ennen kaikkea varoitetat, nyt yhteisö, te osaatte somaalin kieltä, nyt laittakaa sitä tiedotusta menemään eteenpäin, että ihmiset pysyis kotona ja, ja olisivat varovaisia tuon koronan suhteen. Itsekin kun tottani, niin kävin rautatieasemalta hakemassa ruokaa tuossa muutamia päiviä sitten lähin eduskunnasta kohti kotia tai työasuntoa, niin siellä oli nimenomaan, itsekin näin niitä, siellä oli pari semmoista somalia, jotka hengas siinä ja tota niin, niin toinen niistä sitten tunnisti. Ja sen jälkeen ne sitten tuli siihen uhittelemaan meikäläisillä. Aivan semmoista hillumista, millä ei mitään tarkoitusta ja ei välitä ollenkaan, siitä, että korona on menellä. Ei mitään turvavälejä, ei yhtään mitään. No siinä onneksi tuli sitten yksi suomalainen siihen väliin ja sanoi, että hei, että vasta on ihan hyvä tyyppi, että äläkää nyt jaksako, jaksako tulla tähän tota, niin, uhittelemään muuta. Ja sitten se tilanne onneksi siitä meni pois. Mutta jälleen kerran, niin tämmöistä. Niin vaikka Itäkeskuksesta on mulle laittanut viestejä, että useampikin kansalainen ja sanonut, että hei, voitko tähän ottaa kantaa, että täällä nämä maahanmuuttajat ja, ja erityisesti on myöskin somalista puhuttu, niin elää kuin viimeistä päivää, niin nyt mä otan kantaa myöskin tähän asiaan. Eli nostan tämänkin ongelman esille. Jos näitä tartuntoja tulee siellä yhteisössä, niin ei se ole ihmekään, koska tällä tavalla hengataan. Nyt olisi aika pysyä siellä kotona myöskin somalien, ja tämä ei ole mitään rasismia. Kaikkien muidenkin pitää pysyä kotona. Tiedoksi vaan. Oikeanlaista suhtautumista tähän somaliyhteisöstä on mun mielestä edustanut sen sijaan tämä kaupunginvaltuutettu Suldan Said Ahmed, joka tota, no ensinnäkin sillä oli koronatartunta, onneksi hän pelastui siitä, tota, niin, niin, ö, parantui siitä, mutta hän on tehnyt tosi aktiivista omankielistä viestintää koko yhteisöllä ja puhunut näistä asioista. Ja, ja kääntänyt erilaisia juttuja koko ajan. Tämä on se, mitä kaikkien pitäisi tehdä. Puhua asiasta, nostaa esille, että tämä on meidän yhteisössä oleva ongelma ja nyt meidän tehtävänä on myöskin reagoida tähän näin. Eli äh, ei jaksa tuota, että aina aletaan niin kuin, syyllistämään toisia ihmisiä, kun yrittää auttaa. Ja vielä toi, ähm, totta niin, niin Mohamed Ali Jama oli todennut, että äh, olemme somaliyhteisönä aktiivisia, teemme töitä ja meitä näkee joka puolella. Ja sitten oli mennyt siihen, että miksi te kohtelette meitä tällä tavalla. Että näinkö meitä ki kiitetään. Joo, ja tämän sanomatta, että mitä, mitä muuta tässä oli tota niin, niin mielessä tuohon, tuohon asiaan liittyen. Mutta sitten meillä on, kuulkaas, ö, aikaa vielä tota niin, niin kysymyksille, mitä voidaan käydä läpi. Ja otetaan täältä nyt Facebookista, katsotaan, että mitä siellä on tapahtunut. Rami Pirttijoki Yllätytkö? Minä en. No niin. <tuhu> Jenni Vastola, olisi kyllä komia muki, saisi kunnia paikan tuolla keittiössä. Jaha, semmoista. No Ramadan näin aikana kokoontuminen lisääntyy. Tämä on muuten hyvä pointti. Tästä öö, Helsingissä oli just varoittanut, että nyt niitä niitä tota, niin, niin, omia Ramadan juhlia niin oikeasti noudattakaa sitä, että ette ole isolla porukalla koolla, vaan ainoastaan perheen kesken vietetään ja katsotaan, mitä tämän jälkeen tapahtuu, kun nuo juhlat on ohi, että kuinka paljon sitten on tullut tartuntoja. Onko maltettu pysyä pelkästään neljän seinän sisällä? Täälläkin etätyötä. Pete Lindberg, mulla oli aikanaan duunikaverina tyyppejä Etelä-Afrikasta, Viettämistä, Intiasta ja Pakistanista. Hyviä hemmoja ja kovia jatkia tekemään duunia. Eri asia on nämä... Jaha, no nyt mä en voi lukkoittaa kommenttia, että mua ei laita syytteeseen syytteisen kiihottamista kansaryhmää vastaan, kun pitää tuo entinen prosessi vielä hoitaa loppuun. Öm, Tiina Maljanen, eikös sitä myös sanottu jossain kohtaa, että vain vääräuskoiset sairastuu koronaa. Enpä tuota kuulu, mutta on siellä ainakin Iranissa oli jo vain ihmeellisiä teorioita, että miten sitä koronasta voi selviytyä, että kuinka se on vitsaus kuin epäusko Kaikkea tämmöistä mä kuulin. Öm. Krister Lundel kirjoittaa, että muki mulle sebu. Jaha, no mutta se voisi olla vähän monipuolisempi toi kommentti. YouTuben puolella Petri Lepu kirjoittaa, että Turku Ruissalo, Eilen iso lauma ulkomaalaisia pitämässä grillihetkeä. No niin, siellä on taas samaa järkeä sitten käytetty. Ei saisi missään nimessä tehdä tota perusvirhettä, voi hyvänen aika. Nyt pitäisi pysyä siellä kotona. Ari Rikkonen, hyvä Sebastian, kiitos. Um, I, I, Zero Deaths. Sebastian, kerro mitä mieltä oot maskikaupoista YouTubessa kirjoittaa. Tota, mä just, uh, Viime lähetyksessä itse puhuin tästä asiasta pidemmin. Kannattaa katsoa se lähetys, siellä tulee vähän tarkemmin. Sitten Jaska Jokunen Mietteitä hallituksen uusimmasta sivalluksesta Sebastian. Tarkennatko, että mistä oli kyse? Oliko nyt näistä sukupuolineutraalista henkilötunnuksista vai mistä mä oon kyse? Sitten tota niin, niin Facebookin puolella täällä on. Hieno lähetys taas kerran, terve elämäänsä tyytyväinen eläkeläis-mummo kirjoittaa Liisan Iimi. Kiitoksia kovasti palautteesta. Maanantaisin me aina palataan asiaan puhumaan näistä jutuista. Öm. Sitten Tuija Suni Sepulinin Muki, Emma Rauni Kantonen, hei unohtakaa se Muki, se on jo mulle tulossa. Olisi kiva puhua niin kuin ihan itse asiasta, että välttämättä siitä mukista ei pelkästään tarvitse puhua, että, kun se muki nimenomaan tulee asiaan liittyvällä keskustelulla ja kommentoinnilla. Ähm, Teemu Rand, kenen vastuu se maskikauppa sinun mielestä oli? No, loppupeleissä kaikki palautuu aina sitä johtoporrosta ylöspäin, että kuka siellä on ylimpänä vastaamassa siitä, että joku vähintään vastaa. Ja silloinhan se on, se, se on tämmöinen ikään kuin valvontaketju aina. Se on kaikissa organisaatioissa menee tällä tavalla. Ja Suomen osalta, niin. Voi sanoa, että se ministeri, joka vastasi näistä, niin, niin se on tämä Pekonen. Ja sen olisi pitänyt katsoa, että asiat on handlaantumassa. Kun kaikki puhuu siitä, että riittääkö maskit, niin sen ensimmäinen ajatus ei voi olla se, että joo, kyllä ne varmaan tulee riittämään. Kyllä ne siellä varmaan hoitaa näitä tilauksia nyt eteenpäin ja kyllä se tästä vaan hänen pitäisi olla se ihminen, joka ensimmäisenä alkaa kysymään virkamieheltä, missä vaiheessa ollaan menossa maskitilausten suhteen, ketkä vastaa näistä asioista, kuka on tekemässä, siis kun on kansallinen kriisi meneillään ja kaikki muut työt siivotaan ministerin kalenterista. Ja sun ainut asia on hoitaa, että kriisi juttu, Se on ensimmäisiä asioita, mitä nämä lähdet tekemään. Miettikää, että tämä ministeri Pekonen vasemmistoliitosta luuli vielä, että me ollaan silloin kun EU aloitti nämä yhteishankinnat, että me ollaan niissä mukana. Se meni tämmöisen lausun antamaan tv -sä. Ja sitten sen jälkeen, että hups, ei me muuten oltukaan mukana. Aivan tillin tallin. tämmöiset ministerit meillä johtaa maata. Ja nyt vielä kriisiaikoina. Ikinä ei saisi tapahtua tuommoista virhettä. Virpi Niemelä, samanlainen komikko kuin veljensä, tämä meidän maskiministeri, niin Aku Hirviniemi on hänen veljensä. Mutta mun mielestä kyllä tämä Pekonen vetää parempaa komikkaa. Harmi vaan, että se on totta, että se ei ole mikään putousohjelma, vaan se on, se on valitettavaa totta. Teemu Rand Pekonen, ei tunnu olevan yhtään tilanteen tasalla. Öm, Tiina Maljanen, kuka maksaa ne uudet ajokortit, henkilökortit ja Kelakortit kaikille suomalaisille, jos hetu muuttuu? No se on kuulkaamme kaikki. Siis meidän veroista maksetaan toikin projekti. Että onnea vaan sinne töihin ja paiskikaa kovasti töitä, että jälleen tulee veroeuroille hyödyllisiä projekteja, niin kuin nämä THL tasa-arvotyötkin, mitä ne on tehnyt siellä, niin nyt on tämä uusin projekti, että menee hyvään käyttöön. Nuutti Majanemi kirjoittaa, kriisin aikana hallituksen pitäisi jättää turhat menolisäykset. No on kyllä aivan samaa mieltä, niin samaa mieltä. Käydäs katsoa YouTuben puolelta, mitä siellä tapahtuu. Timo Ilonen, kaikki suomalaiset tarvitsevat illalliseksi annoksen Sebastianin tarjoamaa tulista hallituspolitiikan servaamista kuorutettuna jääkylmillä faktoilla. Hajotkaa, kuulkaa koteihin, ne pisee No sieltähän jylähti nyt oikein kunnolla. Sitten Jesse piha Pihamäki, MP siitä, että hallitusta ei kiinnosta yrittäjän toimeentulo, vaan ajattelee, että kyllä ne paholaiset pärjää hyvin. Nyt olisiko aika auttaa yrittäjää, kun ennen punavihreät kommarit on auttanut köyhiä. No nyt olisi nimenomaan aika auttaa yrittäjää ja, ja jonkinlaisia pienempiä tukia sieltä on lähtenyt liikkeelle, siis normaalioissa olisi olisi isoja, mutta nyt poikkeusolissa ne on pieniä, koska me puhutaan semmoista mittaluokasta, että, että yrittäjät ei saa yhtään tuloja asiakkaita. Meillä on sellaisia yrityksiä, niin kuin vaikka kahvilla tai muut, koska ne on kiinni, mutta siitä huolimatta siellä vuokrat ja, ja, muut sitten juoksee menemään ja monet muut, muut tuota niin, niin, menot, niin Siihen mittaluokkaan niin mun mielestä tuen taso ei ole vielä ollut riittävä, että ehdottomasti pitäisi tukea enemmän yrittäjiä ja Hallituksella on käytössä valtava avustajarmeija ja siitä vielä isompi porukka on siis kaikkia näiden ministeriöiden virkamiehet, jotka on kaikki näiden ministerin alaisuudessa näpin alla, että ne pystyy käyttämään hyväksi. Niillä on niin, kuin niin valtava ja massiivinen valmistelukoneisto valmistelemaan oikea-kohtaisia aikaisia yritystukia nyt tähän tilanteeseen. Niin nyt sitä pitäisi käyttää. Että sitä varten ne on olemassa. Tämmöinen tiukka viesti siihen suuntaan. Jemppu 777 maksajana Suomen kanssa. Valitettavasti tämä on se tilanne. Sirkka-Liisa Turpeinen kirjoittaa YouTubessa. Sebastian, sinä teet hyvää turta. Mitä hän toi tarkoittaa? Nyt en tuosta, tuosta päässyt kyllä aivan, aivan tuota, niin, kartalle heti, että mitä hän olla. Ähm. Mielestäni, fani mielestäni Ylen pitäisi vihaisemmin puhua maskesta, jne. No joo, kyllä sitä voisi vähän tiukemmin käsitellä, että ihan niin silkkihansikkain kannattaisi käsitellä. Öm. Claudis, Klaudis, missä tämä sun studio, studios on, kysy YouTubessa. Ö, tämä löytyy eduskunnasta. Ja tota niin, tämä on nyt kolmas jakso. Ja mä että mä lähden tältä eduskunnan ytimestä, niin tekeen lähetystä maanantaisin, jossa puhutaan ajankohtaisista aiheista yhteiskunnassa, mitkä suomalaisia puhuttaa, ja aina vähän myöskin selittää tosiaan, että miten vaikka politiikka menee tai miten nämä johtoketjut menee, että kuka on vastuussa näistä maskeista, minkälaiset virkakunnat niillä on muuta. Siis kaikkea semmoista niin kuin eduskunnan kulisseista, että miten täällä asiat toimii, niin tuoda sen aspektin sivuun siihen mukaan niihin isoihin uutisotsikoihin, mitä Suomessa tapahtuu, koska me nähdään täällä ensikädessä, mitä täällä oikeasti tapahtuu, ja mun mielestä suomalaisilla oikeus tietää, Täältä eduskunnasta suorana ollaan tätäkin lähetystä tänä iltana tehty, ja tämän jälkeen sitten vasta lähden tota, niin, kotia päätän työpäiväni maanantain osalta. Mutta itse asiassa kello on nyt niin paljon, että mun täytyy joka tapauksessa päättää työpäivä. Ja ö, voittaja tälle todella hyviä kommentteja, kelle arvotaan nyt tämä muki tällä kertaa, järjestyksessään kolmas ohjelman teemamuki, joka lähtee nyt kotia, niin sen on voittanut... Ö, Leena Viitala omalla kommentillaan. Ja onneksi olkoon, jos voit laittaa mulle vaikka inboxin viestiä tämän jälkeen, niin katsotaan postiosati kuntoon ja laittaa muki tulemaan. Ja viikon kuumimmat aiheet lähetys nähdään jälleen kerran sitten tota niin, niin, ensi maanantaina uusilla aiheilla ja rupatellaan siitä, että mitkä on ollut niitä NS-pääotsikoita viikon aikana ja mä toivon, että... Omalta osaltani pystyn myöskin olemaan tavallaan tuomaan jotenkin niin kuin politiikkaa lähemmäksi sellaisia ihmisiä, ketä se ei välttämättä aina niin sanotusti lähtökohtaisesti kiinnosta, koska politiikassa päätetään sun asioista, sun verorahoja käytetään ja sen vuoksi sun kannattaa olla kiinnostunut siitä, mitä siellä tapahtuu. Tässä oli tämä lähetys. Kiitoksia valtavan paljon, kun olit mukana. Muista YouTubessa painaa subscribe-nappia, että pääset seuraajaksi, tai Facebookissa tykkää-nappia sivulla, jotta sitten jatkossa kaikki videot, mitä mä teen, joita mä teen aika paljon, niin tulee suoraan sun etusivulle, kun kirjaudut siihen somepalveluun, niin tiedät aina, kun tulee uusi video. Kiitoksia tosiaan todella paljon seurasta ja ei muuta kuin nyt oikein mukavaa illan jatkoa. Moikka moi!